Onnistuhan. Olihan siinä taiteileminen. Tässä se nyt pitäisi sitten jakohiinanvaihtoa alkaa tekemään. Tässä on aika hyvä nyt, kun sitä joutuu tuolta alapuolelta ottaa näitä, missä se moottori tuolla. Ottaa tuota niin yhtä sun toista irti ja täällä on toi pohjapanssarikin niin sanottu muovi vaan. Se on irti. Ja sitten tuota niin täältä, mulla on tilauksessa jakohiina, että täältä sitten tämä on nyt minusta aika hyvä korkeus molemmin puoli, ylhäältä ja alhaalta. Tehdään tämän. Tuosta ilmeisesti saa tämän irti, tämän koko höskän, tämän, missä on tuo käsijarru. Käsijarru tuota laitteisto kiinni ja onko se osittain, no, tämä taitaa olla tuolla etuseinässä taas sitten, tämä vaihteisto. Joo, no ei, pitää lakkaa tässä niin tuota vähän valmistella, irrotella nuo, mutta nuo hommelit ainakin kattoa. Ja se on se jakohiina on tuota, niin mä tilasin sen tuolta netistä nyt, tai se jakohiinasarja. Sehän on siinä aika hyvin pukeilla. Nousi se sen 20 senttiä, 20 etupääsen 25 senttiä ja takapääsen 20 senttiä suurin piirtein. Tätä kautta ei nyt oikein kyllä yhtään mitään ole hyötyä, mutta saa tältä valoa tuonne, kun jo vararengas tässä edessä. Jos siellä kyllähän kesäpäivänä valoa on muutenkin. Juu. Jos tuon sitten tuon etupenkin toisenkin kääntää taakse tosta, niin lähteekö se tästä nyt samantien kääntyy yhdellä kädellä. No, mihin se nyt ottaa kiinni siellä? Mutta muovejakin takana. Muovia ja kaiken maailman romua nyt vaan kiinnittää hetkeksi. Siitähän se kääntyi. Se oli vaan tuo salapa vielä otti kiinni tuo siihen. Mutta tuota, jos joku, jollakin on vinkkejä, onhan tuolla netissä niitä, kun ne vaihtaa näitä remmejä, mutta mä en ole nähnyt yhdessäkään, että olisi tämä niin otettu irti. Mutta mä voisin niin kuvitella, että tämä tästä lähtee pois. Tuolla on ainakin pultti ja se on toikin sillä kiinni. Ja täällä kyllä oikein on muuta kuin toi yksi. Ja sitten onko toi tuossa, toi on samalla maa ja sitten sille. Joo, mutta tuota, niin minäpä pistän tämän vilimin nytten tuota purkkiin ja niin jatkaan, kun tulee se remmi. Remmi, se saattaa tulla jo tänään itse asiassa, kun se on sen verran ollut tässä jo matkalla. Joo, palaillaan. Morjes.